Kaikki liittyy kaikkeen. Kaikkea pyörittää energia ja kaiken voi tehdä fiksummin. Kotia ja sen toimintoja voi ohjata matkapuhelimella tai tabletilla, jotka kommunikoivat Schneider Electricin älykkään Nero-järjestelmän kanssa. Käyttäjän komentoja totteleva Nero-järjestelmä antaa tietoja siitä, kuinka paljon asunto kuluttaa energiaa ja mihin tarkalleen ottaen energia kuluu. Nero-järjestelmä on yhteen sopiva kaikkien älylaitteiden ja käyttöjärjestelmien kanssa. Kotiin ei siis tarvitse asentaa isoja ohjausyksiköitä, siksi Nero-järjestelmä on myös edullinen ja kestävä. Kodin lämmitystä on helppo säätää. Kun haluat säästää energiaa, teet sen yhdellä klikkauksella. Ja kun olet vaikkapa matkoilla, asunto on helppo asettaa energiansäästötilaan. Järjestelmän ytimenä ovat Schneiderin älykkäät sähkökeskukset, joilla voidaan ohjata kaikkia lämmitysmuotoja. Myös koko asunnon ilmanvaihdon voi säätää optimaaliseksi parilla sormen liikkeellä. Älykkäitä sähkökeskuksia on 3 kokoa, S, M ja L. Ne ovat helppo ja riskitön tapa tuoda kaikki kodinohjauksen ominaisuudet yhdessä paketissa lähes kaikkiin pientaloihin ja asuntoihin. Kehitys kehittyy. Miltä näyttää Neron tulevaisuus? Hyvältähän se näyttää. Schneider Nero on täysin avoin KNX-pohjainen järjestelmä, johon tällä hetkellä kehittää palveluja ja toiminnallisuutta yli 400 laitevalmistajaa. Laitteiden yhteensopivuus on siis varmistettu tulevaisuudessakin. Schneider Nero on nerokkaan yksinkertainen tapa ohjata kodin energiankulutusta ja lisätä asumismukavuutta sekä säästää samalla ympäristöä ja rahaa. Nyt ja tulevaisuudessa.